Oh, kuskilla on Saksassa kiinni, niin hän saa vieläkö menee Eskillä pois. Ja... Käy vaihtamassa. Mene ylpeästi sinivalkoihin kiinni. Teollisko näitä minun ampujat näkee? Selvä. Katsotaan, pitäisikö hypätä. Me ei katso karttaa just. Nyt tuli pommikin vissi täällä. Okei, okay, kentä paljon ryhtä. Helvettiin koneista. Sain jo. Joo. Menin joo. Paskaksi jo. Oi voi. No, minäpä leiskautan tästä ilmaa. Parantaa kameraseja ihan perkeleesti. Nyt te mun piettyä päällä, kun mun pitää katsella teiltä kerrotrosentti. Kuski ei pääse mihinkään, ne pyörii. Kuski, mikä on ongelma? Joo, ja kato nyt tosta vaan. Mitä tapahtuu? Mielensi ulos. Striimausta yritän saada. Jonkunnäköinen reitti. Talvella on kuitenkin hyvä olla se viimari eessä. Me on täällä kiitoradan sivussa pieni hetki, älkää törmääkö. Taas putsataan. Me lopetan striimauksen nyt. Katsotaan lähteekö sit uudestaan. Lerkolo. Ei nyt on vielä mitään tällä hetkellä siellä. Solonin lovossa me oltiin. Joo. Jep. Joo, me otetaan koilliseen järven päällä korkua, siitä on helppo seurata. Ja Istra oli yhä kohde. Istra on yhä kohde. Me saadaan hyvin korkua tuolta kyllä. Meillä on nyt tossa 110 vähän eessä. Näköjään hajos kone. Hajos. First engine damage. No, siellä on nyt ollut jotain, mitä vittua. Jäähyttimet. Oli auki. Mielenkiintoista. Pääsikö kuski mihinkään, että mun eteen? Tuossa on taas 110 tässä. Siitä jos saat vasemmalle käännettyä, suoraan pyöräytettyä liikkeelle. Puhuin kyllä Olle Anselle. Ei kun kuski, eikö kuski ole paluukenttä on melkein katsi sitten. Se on melkein yksi ja sama. Hyvin mahto nyt kun saat suoraan.
oi, nyt osuu peräsi. Ouch. Voi voi. Mitä, ajoks on mun päällä? Vissiin joo. No pitävät ottaa uusiksi. No menikö sulla rikki? En tiedä, parempi ottaa, ettei se kolahti kumminkin, niin saattaa hajota tossa lähtiessä. Ei vittu, nyt täällä on miljoona. Hetkinen, pyyhekumi. Siinä on nyt juoni. Ensimmäiset lähtee ilmeen kerta. Siellä lähti joku tyylillä. Siellä on nyt 4-4. Niminen striimaus ja LER 3 yhä salatuna. Katturi jatkaa kenttä ympäri. Vähän. Mulla oli vähän tämmönen epäkonventionaalinen lähtö, mutta pääsin vähän ilmaan. Vielä nimi ja ilmoitus, onko ilmassa? Nimi ja ilmoitus. Fulmina tai ilmassa. Kanttori, sulla on laskutelineet alhaalla. Joo, tuli vähän liian. Mulla on uusi lodju tässä, niin painoin tietysti. Joo, mä oon painanut flaps-lippua. No ilmoitus. Hyvinhän sieltä nousi. Kanttori tiputtaa vauhtia, otan vähän loivempaa kaartoa, yrittäkää leikata kiinni. Ryssäkentällä. Voi vittu. Kaikki. Joo, monta siellä on nyt. Yksi, on tässä. Joku savuttaa. Lävettäjä. Tota noin, kaikki on ilmassa, onko? Ihan ainakin. Tuo ilmastas, joo. Otetaan vielä kerran kentän ympäri, me ollaan kuitenkin itteen suojassa. Tiukasti kentän päällä. Tiukkaa karttoa ihan kentän päällä. Tulkaa alemmat. Ei oo vale. Parempi, että nyt pien mie vielä ryhmitys, vaan kaikki muut valot pois. Mitä mulla on ainakin pelkkä? Ampujat. Fulmina täällä ainakin ampujat ampuu ahan hulluna täällä. No vittu. Tiukasti kentän ympärillä kaartoa, niin pysytään itse suojassa. Ei ole paljon vaihtoehtoja nyt. Ja alemmaksi tietysti. Tanttorillakin ampuja jo liikkuu. Vien puolta alle 500, meidän puolta 300 metriä, että on itse suojaa. Okei, mä otan osumaan. Fulmina ottaa osumaan. Oi vittu, yritä saada laskua. Mua on pakko hypätä. Ei, sitä sit muuhaa. Missä me ei hävittäjä? Onks tässä vaan meidän pommareita nyt? Missä hävittäjä, mutta ne ei oikein näytä reaalia. Oi vittu, kaksi junnua, toinenkin savua. PV jää ihan tiukasti kentän päällä, se IT kuitenkin aika tehokas siinä. Ja matalalla. Ei kannata ottaa nyt ylös. Hyvältä näyttää nyt. Tää on liian lähellä rintamaa. Mikä perkelee kenttä niillä? No Alpereilo tietysti. Ja ne se on... Nyt tää silleen mennään laskuun ja tästä käpäinen. Siellä on Alpereilo työntää ryssää tänne koko ajan. Se on... Niitä on hitosti siellä. Eli ei kun laskuhommi. Toinen rattaa veme siihen. Toinen kiitorattaa vapaana. Joku se tuli just, kattori vaan laskee siihen just parhailla.
tuppaan navigointivalot pois, niin ei me jää enää ryssä. Pommi tallataan. Oi oi. Hyvin tää tuli pommien kanssakin. Ei puotella omalle kentälle pomma. Rulla jo sivuun. Viewports kiitotetaan vapaa, enää muuta joka on vapaana, mutta... Puottiko joku pommi? Vai ette kiitoradalle puolta. Arttu pudotti tänne sivuun. Mä puotankaan. Helpottaa se lasku. Äkkiä pois koneesta. Kenen mihin me nyt jouduttiin? Äsken oli vielä kartalla. Missä me ollaan? Sä käy tähtäimessä. Eli... Kurssi 1-0. Sinä meet kyllä suuntaan 1-8 tällä. 1-1-0. Ja tähtäimessä pitää käydä. Näkee nyt vähän missä me ollaan. Kaupunki tossa alla on mikä kaupunki? Pitkä kaupunki. Oliko se Krasnivpol? Vihollisina. Ei helvetti. Joo, äkkiä nyt lähelle kattoria, se on aina suojelta. Joo, kyllä nyt sujuttautukaa. Me on kartalla, me ollaan Krasniuholmissa. Krasniukori, me ollaan suoraan reitillä. Kuka kääntyy oikealla? Se on fulminata, mä vedän tähän... Vedän tohon siellä mukaan tohon muotoon. Siellä on 2 kilometriä koneita mun eilen, että on ihan levällä. Mulla on ruudus 1210, tulos ruutu 1211. Kohta tulee kääntöpiste itään. Onks mun lähellä kentää? Aan, sun melko lähellä sua täällä alla. Mä yritän tulla kovasti sun lähellä. Puoltan vielä tehoja. Jaha, mulle mataa täällä osumaan. Tiputan pommit ja yritän häipyä. Jaha. Sulta kotikentälle tästä 290. Jouduin hyppäämään. Fulminata hyppäs. Voi helvetti. Voi voi. Joo, niin se kävi ihan sullekin. Ei auta mun kun hypähtyä. Siellä on 2 kilsaa mun etuvasemmalla on joku samalla korkeudella, mutta ihan väärällä paikalla. Oliks se taas jotenkin vaikea seurata johtokonetta pysyä perässä, niin kun pitää sitä etuikkunassa, mikä siinä on? Mulla tää hankaluus alkoi siinä vaiheessa, kun me olin yhdessä vaiheessa oli nätisti perässä. Sä määrätyillä nopeuksilla, määrätyillä 75, mutta sitten mä vaan vedin sillä ali ja sitten mä en kerennyt tiputtaa sitä nopeutta tarpeeksi ajoissa. Okei. Okay. Sä vaan tietää aina mikä se ongelma on. Meillä on mikro. Sama se on mullakin ihan järjestää, että mä vedän niillä määrätyillä nopeuksilla eilessä. Eli mä lennän nyt, kun mie lennän alitehoilla teihin verrattuna, mulla pitäis olla näköjään ne, jotka pystyy sen trimmillä vetää, niin mullahan pitäis olla samaa. Eli se melkein kannattaa kokeilla sitä 75 munkin sitten, jotta ei tuu noita ohimenoja, mitä nyt näytti olevan aika paljon. Mä tuun tähän sun alle nyt, Tanttori. Joo. Tulee tän jälkeen mie paan 75, mulla on nyt tällä hetkellä on 75 matkateho tällä levelillä. Tuo mun turritti varmaan ampuu semmoinen kuin Rempoko kolmeen ala. Joo. Mutta se minut puhuttiin yksi kone. Nyt tulee IT-täkin. Kyllä täällä nyt mullaan tulee. Kantori Fires on a friend. Se on varmaan tuon kantori toukkoon tapahtunut. Ei. Se on näköjään sellainenkin on mahdollista. Vähän liittää. En mieti. No sitkeä hävittäjä. Palaa ihan. Kantori palaa ei auta.
vitun meni vapaasti vaan pommit irti ja kuolemaan. Ei sulla nyt niin pahasti kone oo. Sulla on vaan toinen kone paska. Se palaa. Aa joo. Se ei palo jo. Se on menu. Se on menu. Se on. Onko ihan totta? On. Ei kokeile. Mut mulla on toinen moottorikin on kypsä. Joo, mä yritän jahdata tätä, joka jahtaa sua. 290 kotikurssi. Tänään ei oo pojat pommitenteen päivä ollut kyllä. Ei oo, ei oo kyllä. Täytyy sanoa. Hei, monsteri ampui jonkun alas. No monsteri oli niinku mullakin ampui. Se saapuu ja... Kantari hyppää, mulla on niin pahan tulee. Mä jahtaan sitä, joka jahtaa sua. Nyt kun olisi ollut toi määrä koneita tiukassa ripussa, niin kukaan ei olisi mahtanut mitään. Au. Ai täällä oli kone paskana. Mikäs suuntas oli koti? 290. 290. Kuitti. Se on pojat, se on se tiukka muoto on ainut tapa, millä tää saadaan läpi tää pulja. Tosta pari hävittäjä, ne ei olisi mahtanut mitään. Joo, kyllä ne oli ihan tää kärsimässä nytkin, kun me tuli kolme kometta tossa vähän enemmän kasassa. Osuma otti koko ajan se vaatte, kun on ollut sähävittäjät on tehty semmoseks tässä, että nehän ei kuulla vaikka niitä ampuja. Oikea osuma tuli samut ihan älyttömän kohdus. Silti lenti ja ampuskeli kattoriakin. Mut eipä tuossa mitään, te pystytte kahdella koneellakin tällä näillä.